Tervetuloa tänne Diftongin podcastin pariin jälleen kerran ja tänään meillä on vieraana Mikko Vaismaa. Me ollaan saatu tänne lentopalloilija paikalle. Tituleerataanko sua Mikko usein entiseksi lentopalloilijaksi? Aika vähän kuitenkin. Se nyt ei niin valtavirta laji ole eikä ollut silloin, kun minäkin pelasin, että harva mua nyt muistaa, että olen lentopalloa pelannut, kun en sentään ihan maajoukkuetasolla pelannut, vaikka SM-liigassa pelasinkin. Ja siitä on jo se siitä on nyt siis 25 vuotta, kun mä oon lopettanut, niin eipä mua sille muistella. Totta kai ne, ketkä on silloin seurannut aktiivisesti lentopalloa, niin muistaa, mutta ei tituleerata. Mun täytyy sanoa, kun mä oon Forssassa pompottanut koripalloa 40 vuotta sitten, niin vieläkin Forssa-torilla joku voi sanoa, että tämä on se entinen koripalloilija. Mutta mä en ole saanut mitään merittiä aikaiseksi varmaan sen jälkeen, että se voi johtua siitä, että sä olet nykyään, voidaan sanoa, stand-up-koomikko on sun, onko se ammattinimike vai mikä se on? Joo, kyllä se voidaan ammattinimikkeenä. Itsekin tykkää sitä käyttää, koska silloin se selkeyttää, että mikä on niin kuin tyylilaji. Esimerkiksi kun kysytään jossakin, että millä tavalla mä juonnaan sua sisään tai onko toiveita sisäänjuonnossa, niin mä sanon, että kunhan nyt muistaa, että on stand-up-koomikko, että nimeäkään ei tarvitse muistaa. Koska se määrittelee sitten, mikä on niinku se seuraavan ohjelmanumeron tyylilaji. Se on kaikille sitten selvä. Jos sanotaan pelkkä Mikko Vaismaa ja ihmiset ei tiedä, kuka Mikko Vaismaa on, niin ei ne tiedä, tuleeko nyt esitelmä, koulutus vai mistä on kysymys. Mutta sitten kun sanotaan, että stand-up-koomikko, niin se määrittää heti, että mitä ollaan tekemässä. Tuleeko tämä puujalka usein esiin, tämä koomikko Mikko? Itsekin joskus käytin sitä alkuaikoina. Ehkä silloin, kun mä stand-upia tein, niin siinä kohtaa jätin sen oikeastaan pois, mutta sitä ennen kuin tein tämmöisiä yhden miehen hassuja näytelmiä, niin siinä mulla oli esimerkiksi kotisivut, oli k-mikko.fi, mutta mä oon siitä sitten luopunut. Kyllä sitä joskus joku vielä sanoo, mutta toisaalta jokainen, joka sen sanoo, niin kyllä suurin piirtein tajuaakin sen, että se ei ole ensimmäinen ihminen, joka sen hoksaa. Että. Kyllä, ja munkin olisi pitänyt jättää sanomatta sen. Mutta toisaalta tässä oli aasisilta niin kuin tavallaan sun lapsuuteen, että isä ja äiti tiesi, että susta tulee koomikko, niin minkälainen sä olit lapsena? Oliko se vilkas? Joo, vilkas olin ja ei mitenkään niin kuin vetäytyvä tai viihdyin kyllä omissa oloissakin, ei sillä, kyllä mä niin kuin tykkäsin yksinkin olla, mutta kyllä nyt hakeuduin ja mulla oli niin lyhyt ikäero veljeen, joka oli myöskin vilkas kaveri, että kyllä me yhdessä aina liikuttiin ja olinko mä luokan pelle, kyllä mä varmaan yksi niistä ainakin olin, että niin, että kyllä mä yksi en mä nyt ollut siellä se opettajan näkökulmasta helpoin tapaus siinä niin kuin ryhmähallintatilanteessa, mutta mä toivottavasti mä olin suurin piirtein monessa kohtaa positiivinenkin, että ei se nyt ollut ihan pelkkää häiriköintiä sinällään, mutta joo, vilkkautta ja vilkas. Eli kerroit tarinoita silloin jo. Tuntuu silleen vähän hassulta, kun mulla on se mielikuva, että lentopalloilijat on sellaisia 10 oppilaita, jotka on niitä luokan fiksuimpia aina ollut, mutta sä olit ehkä fiksu, mutta sitten paitsi tässä onkin hauska, vilkas. Mä en ollut lentopallossa, mun lentopallokaverit on ihmetellytkin, että susta tuli stand-up-koomikko, vaikka mä itse tiesin kyllä sen silloin jo lentopallouran aikana, että tää on semmoista hommaa, mitä mä tykkäisin tehdä, mutta mä en oo osannut yhdistää huumoria ja urheilua, siis kilpaurheilua. Niin, en ole pystynyt. Joo, ne on eri asioita. Että silloin kun ollaan kilpaurheilussa, niin silloin ollaan tosissaan ja siellä ei naureta. Niin, siis olen eri mieltä noin niin kuin periaatteessa, mutta itse en ole pystynyt toteuttaa sitä. Että mä olin tosi niin kuin. Sä olit sitten orientoitunut siihen lentopalloon. Kyllä, että nyt täällä ei naureta. Joo, siitä ei vitsailtu. Mutta. Onko sä myöhemmin muuten laskenut vitsiä lentopallossa? Joo, vähän, mutta se on hankala kans.
mä en ole löytänyt siihen nyt mitään semmoista kulmaa, koska sitten taas lentopallosta on tosi turha vitsailla muuta kuin lentopallon pelaajille tai seitä kyllä. harrastaville, koska muuten ne menee vähän ohi. Joo. Tämmöisten juttujen yksi pointtihan on aina se, että pitää olla kuulijoilla tarttumapintaa. Jos ei niillä ole tarttumapintaa siihen aiheeseen, niin se menee vähän ohi ne pantsit, koska ei saa kiinni siitä, että mille tässä nyt oikeasti nauretaan. Ja pitäisi olla niin kuin lentopalloliito jossain vuosijuhlassa. Kyllä, niin sitten se kolahtaisi. Kuuliko sä paljon tarinoita nuoren ja onko sulla jäänyt mieleen jotain aikuisten tarinoita? Oliko sulla joku ukki tai joku, joka niin kuin oli sellainen sanaseppo? Tuleeko sulla mitään sellaista mieleen tuolta nuoruudesta? Isä, mutta isäkään ei ollut tarinankertoja sinällään. Siis mä en itsekään miellä itseäni niin kuin semmoiseksi tarinankertojaksi, mitä ehkä tarinankertoja semmoisessa klassisessa muodossa on. Toki mä muistan itsestäni, ja mun velikin sitä on mulle muistuttanut, että kyllä mä olin semmoinen teini-ikäinen, lukioikäinen, niin kyllä se oli sellaista, että mä istuin ja mun ympärille niin kuin kokoontui porukka, mutta se oli enemmän sitä, että siellä oli naurua. Että ehkä mä en kertonut niinkään tarinaa, vaan se tilanne eli just näin, että siinä niin kuin tilanteessa vaan tapahtui. Joo. Istuttiin ja roustasin jotakin henkilöä, siis sillä tavalla siinä läsnä olevaa tai kahta, nimenomaan siis sellaisella niin kuin, rakkaudella tai semmoisella hyvän tuulisella, mitä me veljen kanssa tehtiin paljon toisillemme. Joo. Mutta tästä mä tunnistan isän, että isä on kyllä samanlainen ja mitä mulla lapsuudesta on jäänyt mieleen, niin missä isä oli, niin siellä oli naurua. Joo, että se on ollut kyllä, sillä tavalla. Niin kyllä. Ja ne oli myös pääasiassa niin semmoista tilannekomiikkaa tai siinä tilanteessa syntyvää. Joo. Että ei niinkään mitään, että ei isä kertonut vitsejä ikinä. En mä ole niin kuin mitenkään erityisen hyvä vitsinkertoja. Vitsin osaan varmaan kertoa, mutta en mä muista vitsejä. Että mä en ole niin kuin sellainen vitsilinko. Niinhän on yksi ihmistyyppi, joka sillä on vitsi joka kohtaan. Ja nimenomaan tällainen niin kuin, kirjoitettu tai jostakin kuultu, luettu vitsi. Joo. Mulla ei ole niitä. En mä muista, jos mun nyt pitäisi kertoa joku vitsi, niin mä en niin kuin heti muista vitsejä, yhtään ainutta vitsiä en muista. Ja sitten jos ruvetaan kertomaan vitsejä, niin sitten mä saatan assosioida. Tai niin, mäkin muistan jo tämmöisen vitsin. Mutta hei, mullakin on yksi. Just näin, niin en mä nyt en esimerkiksi pystyisi tässä vitsiä kertoa. Eli en ole vitsinkertoja, mutta semmoinen ihminen, jonka ympärillä on aina ollut naurua ja mä oon tykännyt siitä, että mun ympärillä on naurua ja tämä on suoraan niin kyllä isältä perittyä taitoa. Niin ja varmaan stand-up-komikkaa voisi kuuluukin se, että osaa niin tarttua tilanteeseen. Kyllä, siis stand-up-koomikon erottaa niin kuin semmoisesta niin kuin toisenlaisesta koomikosta se, että se ei kerro vitsejä, vaikka ne on lähellä vitsejä ja jotkut niistä vois ollakin vitsejä, mutta kun ne ei ole sen tyyppistä. Se on hiuksen hieno se ero, mutta vitsihän on sellainen, että mies tuli myöhään illalla kotiin ja vaimo siellä odotti. Niin tämä on niin kuin vitsin lähtökohta tälleen karkeasti. Niin stand-up-koomikko ei kerro tällaista. Kyllä. Se kertoo sitten niin, että se tulee itse kotiin. Mutta siinä minä pidän tosin tärkeänä, että se on oikeasti tullut aamuyöllä kotiin, jos on vaimo odottanut ja sitten on tapahtunut jotain hassua. Mutta se on niin se mun kriteeri, että se on pitänyt tapahtua oikeasti, että se ei ole siis keksitty juttu. Niin. En mä sitä sano, että jos joku koomikko tämmöisiä keksii, niin se on hänen oma asiansa, mutta mulle se on tosi tärkeää, että mä en keksi mitään mun jutuista. Tämä on tosi tärkeää, niin tähän täytyy pakko tarttua, että onko oikeasti näin. Eli siis se, että sä otat niin kuin elävästä elämästä niitä tarinoita. Kyllä. Ja sä et keksi niitä niin kuin sillä tavalla. Että en. Liioittelu on mulle sallittua, niin kuin annan itseni niin kuin luvan liioitella, koska on
eri asia sanoa, että mehiläisiä oli siinä 3, kun että niitä on 100, niin siitä tulee heti imevämpi tarina, että niitä on 100 mehiläistä siinä, mutta että niitä mehiläisiä on ollut. Joo, kyllä. Se on niin kuin se on tärkeää, että mä en keksi tilannetta, missä mä menisin mehiläispesälle. Koska niitähän nyt keksis vaikka kuinka paljon semmoisia tilanteita, että mut hakee avaruusalus ja no ei kukaan tämmöistä kerro, mutta siis pointtina, että sitähän voisi keksiä mitä tahansa. Ja tyylilaji on eri, että joillakin ei ole niin tärkeänä se, että onko se oikeasti tapahtunut vai ei. Joo, nyt me keulitaan mun käsikirjoituksen mukaan jo ihan siellä niin sivulla 3, kun vähän täytyy palata siihen sun lapsuuteen, kun me ollaan nyt Diftongin podcastissa ja meillä on tärkeä niin tämmöinen viitekehys, tässä on kirjallisuus ja lukeminen ja nyt tarinat, niihin päästiin jo vähän käsiksi ja hetken päästä palataan varmaan stand-up-komikkaan, mutta miten niin lapsena, niin miten sä opit lukemaan, luitko sä paljon vai kuunteliko sä tarinoita, kuunnelmia tai jotain, niin se kiinnostaa, että niin miten se niin tavallaan sinusta on tullut se sinä? Lukemaan mä opin varmaankin tämmöisen niin akuankka lukemisella. Täällä peukkuu. Ja sen muistan, että mä osasin lukea, kun mä menin kouluun. Mä en ollut mitenkään aikaisin. Mun veli, tämä vanhempi veli, sehän oli tämmöinen aikainen lukija, joka luki aikaisin. Mä vähän ennen kouluun menoa opin lukemaan, mutta mä en koulussa kuitenkaan saanut tätä klassista, että mulle annetaan jotain omaa luettavaa, koska mä en osannut tavata. Eli mä kuuluin tähän porukkaan, joka osasi lukea, mutta ei tavata. Ja se tavaamisen puute tietysti aiheuttaa sen, että kirjoittaminen ei ole niin helppoa, niin mä jouduin opiskella siinä, missä muutkin sitä lukemista niin sanotusti uusiksi, koska mun piti mennä sen tavaamisen kautta, joka oli sitä vanhaa klassista tavaamista, M-I-K-O. Ja nythän kaikki nauraa sitä, meidän ikäluokka nauraa, kun se on muuttunut siihen äänepohjaiseen Kyllä. Että miten siinä voi, ja sitten sehän on perusteltu musta ihan hyvin perusteltu. Ollaanhan mekin opittu lukemaan, että ei se nyt huono ollut se edellinenkään lukemaan opettaminen, mutta tuossa on joillekin helpompaa, koska ei sekoiteta sitä päätä niillä kirjaimilla, vaan puhutaan äänteiden kautta se homma, niin kyllä se joitakin auttaa ihan varmasti, mutta luinko sitten muuten, niin en ollut mikään lukija tyyppi, se meni niin paljon kuitenkin liikkumiseen ja liikuntaan se aika ja touhuaminen, että mua ei saanut pysymään paikallaan, että mä olisin istunut lukemassa, eli olin niin kuin huono lukemaan kirjoja alakouluikäisenä, yläkouluikäisenä en ollut lukija. Mä koin, että mä voisin tehdä jotakin järkevämpääkin kuin istua ja lukea. En tarkoita tätä nyt sellaisena lauseena, että lukeminen ei olisi järkevää, mutta niin mä ajattelin, että se on niin kuin, mutta kielestä on ollut aina kiinnostunut. Siis kieli on aina kiinnostanut minua ja mä oon aina tykännyt äidin kielestä. Ihan kieliopistakin olen ollut kiinnostunut. Onko sä leikitellyt sillä kielellä? Joo, just. Tuleeko sulle jotain esimerkkejä mieleen? Ei tule nyt mitään sellaista oikein, niin kuin, että voisin sanoa. Ja kun mä en sitten taas ollut mikään ihan sellainen niin kuin leikittelijä taas klassisessa mielessä, joka tekee taas niin kuin koko ajan vääntelee sanoista jotakin, niin en ollut semmoinen kyllä, mutta muuten niin kuin muistan, miten mä tein jo laulun sanoja joskus. Mitähän mä oon ollut, se on tapahtunut silloin, kun me asuttiin jo Kurikan keskustassa, mä sillä yritän haarukoida tässä, että koska se on tapahtunut, niin sä oot pohjalainen. Niin joo, Kurikasta lähtöisin, ja me asuttiin ensin Mietaan kylällä, ja kun mä olin 8-vuotias, muutettiin sinne keskustaan omaa kotitaloon, niin se on tapahtunut siellä, jolloin mä oon ollut esimerkiksi 10-vuotias, 9. Ja sä oot tehnyt biisien sanoja siitä. Joo, kyllä, mä oon tehnyt laulujen sanoja, ei häävejä, mutta on tehnyt, ja mä annoin ne isälle, joka osasi soittaa piano-opettaja, muuten hänkin oli
niin osaa soittaa pianoa, niin mä pyysin isää säveltämään. No ei niistä koskaan tullut sävellyksiä, isä ei varmaan ollut kauhean motivoitunut, eikä ne sanotuksetkaan ollut niin hyviä, että niistä olisi oikeasti mitään lauluja tullut, mutta olen siis tehnyt laulun sanoja jo silloin ja runokirjaa muistan, että tein semmoisen runokirjan, eli sillä tavalla olin kiinnostunut kielestä ja tykkäsin niin kuin leikitellä kielellä. Onko ne muuten tallessa ne laulu ja sanat? Kyllä jotain niistä on tallessa. Olisiko aika jossain vaiheessa tehdä niitä valmiiksi? Tehdä niitä valmiiksi, joo. Aika hittikamaa. Ne vois olla, mutta mä luulen, että se menee enemmän tonne tämmöiseen niinku, alternative-osastoon semmoiseen, että ne voi mennä vähän niin kuin yli ne sanotukset. Joo, pakko sanoa vielä tuohon äänen lukemisen opetteluun, että mitä jos 7. veljeksessäkin olisi äänteellä opeteltu, niin ei olisi Jussin pussi heilahtanut kuule varmaan, kun olisi opittu lukemaan Olisi vaakista. opittu lukemaan muutkin kuin Eero, kyllä. Ja no milloin sitten niin se tavallaan toi stand-up kärpänepura sua? Muistatko sä, niin että milloin sä oot niin tajunnut, että hetkinen, tämmöistäkin on olemassa? Ja Joo, mä muistan, mä oon ollut silloin lukioikäinen. Televisiosta tuli semmoinen elokuva, jos oli Tom Hanks niin kuin pääosassa. Mä vaan pätkän katoin sitä elokuvaa, mä en jotenkin kiireellä taas oli muuta tekemistä, parempaa tekemistä. En katsonut sitä koko elokuvaa, mutta huomasin vaan, että siinä tehtiin stand-up-komiikkaa. Ja mä en tiedä, mistä mä oon sit siinä vaiheessa tiennyt kuitenkin jotenkin käsitteen stand-up-komiikka. Niin kuin, että jollakin tavalla mä oon osannut kuitenkin yhdistää, että tää on nyt stand-up-komiikkaa. Joo. Mä pienen pätkän sitä katoin ja olin niin kuin sitä mieltä, että toi on se juttu. Ja tää on tapahtunut lukioikäisenä. Ja samaan yhteyteen lukioiän taitteessa, eli 20 ikävuosissa, niin tämmönen tanskalainen koomikko-pianisti kuin Pori, etunimi Kateissa, soittaa siis pianoa ja on samalla koomikko. Kertoo juttuja ihan ilman pianoakin vähäsen, mutta sitten leikittelee sen pianon kanssa eri tavalla. Taitava soittaja Viktor Pori. Niin mä näin sitä televisiossa ja ihan niin kuin pidemmän pätkän. Ja ajattelin, että mä haluan tehdä. Tosin tajuten, että mä pianoa pysty siihen mukaan ottaa, mutta että mä olen yksin konserttisalin lavalla ja nauratan porukkaa. Niin se oli niitä hetkiä, kun mä niin tajusin, että tuommoista mä haluaisin tehdä. Ja se oli niin se sillä hetkellä oikeasti sä niin ajattelit, että toi on mun tulevaisuuden ura, ammatti. Joku. Kyllä, sanotaan näin, että unelmoida saa. Joo. Niin kyllä, sillä tavalla. Mutta en tietenkään osannut sanoa, että mihin suuntaan mä lähden. Ei mulla ollut mitään tietä. Ja tämä olikin se juttu, että miksi mä hakeuduin opettajaksi. Oli se, että mulla ei ollut niin kuin mitään suuntaa sille koomikkoudelle. Plus, että mä pelasin sitä lentopalloa aktiivisesti, niin mä myös tiesin sen, että mulla ei ole kauheasti nyt mahdollisuuksia ja resursseja edes miettiä sitä tosissani tällä hetkellä. Mutta johonkin pitää lähteä. Ja kun mä lukioikäisenä löysin tämän opettajuuden, vaikka isä oli opettaja, mutta mä en osannut ajatella sitä siinä vaiheessa sillä tavalla. Tai itse asiassa meni varmaan sille, että mä en pääse ikinä yliopistoon, että mulla riitä pääyliopistoon, niin kun mä sanoin, että mä en ollut mikään lukija, niin mä en jaksa yliopistoon mennä. Mutta sitten kun mä sain tietää yhdeltä, joka opiskeli OKL:ssä, että hei, siellä tarvii lukea. Ei tarvii, sä vähän piirtelet siellä kuvistunnilla ja musiikissa ja liikunnassa hyppelet ja ei siellä tarvii niin kuin sillä tavalla opiskella. Ja mä innostan, että mä voisin siellä pärjätäkin. Niin mä sitten siitä innostuin sitä opettajuudesta ja mikä mut siihen innosti oli se, että mulla oli varma yleisö ja mulla oli lava. Joo. Eli mulla oli vapaus ja yleisö. Niin, sä puhut nyt opettajuudesta. Mä puhun opettajuudesta. Kyllä. Eli se mut sinne vei. Ei se, että mä jo olin päättänyt, että pääsykokeissa, siihen aikaan kun pääsykokeet oli vielä, tultiin läsnä siellä pääsykokeissa ja haastattelussa ja mä päätin jo etukäteen, että jos multa kysytään, niin kuin, että miksi opettajaksi, niin mä en vastaa, että sen takia, kun mä tykkään niin kuin lapsista. Ei, koska se ei ollut se totuus. En mä erityisesti lapsien kanssa halunnut tehdä töitä, vaan mä halusin tehdä ihmisten kanssa töitä, joka on mun yleisö.
ja kun mulla oli opettajana kuitenkin vapaat kädet, ei vapaat kädet siinä mielessä, että opetussuunnitelmaa pitää noudattaa, mutta siitä huolimatta vapaat kädet siihen opetustyyliin, että millä tyylillä mä opetan ja miten mä hallitsen sitä mun yleisöä, niin kyllä se oli mun motivaatio lähteä opettajaksi, että mä sain varman yleisön, siksi suuntauduin opettajaksi, mutta takaraivossa oli ihan koko ajan oli mahdollisuus siitä, että mitä jos saisi kerran olla virkavapaalla vuoden ja tehdä niin kuin komiikkaa. Ja tämä tietysti vähän pitkittyi, tämä lähtö siihen suuntaan sen lentopallouran takia, jonka mä lopetin yli 30-vuotiaana, 31-vuotiaana, ja sitten mä vasta avasin niin kuin ovet sinne, että alright, nyt mietitään sit sitä Victor Boria tai sitä Tom Hanksin elokuvaa, että löytyisikö sieltä komiikan puolelta jotakin mahdollisuuksia. Mutta on ihan mahtava niin aloittelevalle stand-up-koomikolle, kun yleisön on pakko tulla paikalle ja ne ei saa poistua ennen kuin artisti sanoo, että kyllä. Nyt voitte poistua. Just näin, että kyllä se kerran. Kyllä, mutta toki siis joku aina mulle sanoi, että sä olit varmaan tosi hauska opettamatta, no en nyt välttämättä. Mä toivon, että mä uskon ainakin se, mitä mä oon nyt oppilaiden jälkikäteen kuullut, niin kyllä niin kuin mua pidettiin hauskana persoonana. Joo. Mutta, eli kyllä se onneksi tuli sieltä taustalta, mutta se, että jos mä oon niin kuin käyttänyt tätä vaan, että eihän kukaan jaksaisi sitä, jos miettisi kaiken opetuksen sen kautta, miten mä saan tästä hauskaa. Miten mä saan prosenttilaskuista niin, että porukalla on hauskaa samalla kun lasketaan niitä. Se olisi varmaan mahdollista, mutta se olisi niin kova työ miettiä. Kyllä. Että eikä me nyt vaan, ottakaa sivu 6 ja laskekaa. Joo, ja sitten ne lapsetkin loppujen lopuksi ne väsyisi siihen. Väsyisi siihen nimenomaan. Just, voisiko olla vielä tavallinen tunti. Hiljaa. Just näin, saisiko nyt vaan laskea. Että hyvä muuten matikasta esimerkiksi huomasin sen, että mitä enemmän mä opetin taululla, niin se vähemmän ne oppi. Kyllä. Mitä nopeammin mä ne perusasiat kävin läpi, jolloin ne nopeimmat matemaattisesti eniten ajattelevat sai jo heti kiinni, että joo, tiedä mitä pitää tehdä ja rupesi tekemään. Ja sen jälkeen mä keskityin niihin ihan henkilökohtaisesti, rupesin kiertämään niitä, jotka mä tiesin, että ei samalla tavalla nappaa sitä matikan ajatusta heti. Niin mä tajusin, että se on paljon tehokkaampi tapa, että mä voin jauhaa siellä vaikka kuinka kauan siellä taululla ja ne on oppinut jo 5 minuutissa, ketkä nopeasti matikan oppii, koska siinä on eri tavalla sitä jollakin se on vaan nopeampi se matikan taju. Ja sitten ne, kenelle se ei ole niin nopeata, niin mä voin jauhaa siellä vaikka koko tunnin ja ne ei sittenkään ole saanut kiinni sitä, kun ne ei pääse itse tekemään sitä. Että kyllä se tekeminen on se, mikä eniten auttaa. Melkein varmaan asia kuin asia. Nyt oikeastaan ollaan semmoisella mun intohimoalueella, että tekisi mieleen alkaa puhua matematiikan opetuksesta, mutta tätä ei nyt muuteta kuitenkaan matematiikka-podcastiksi varmaan. Ei, kun tämä diftongi, niin me pysytään diftongin alueella. Kyllä. Niin, milloin sä sitten itse esiinnyit ensimmäisen kerran sillä, että sä voit sanoa, että tästä alkoi mun stand-up-koomikon-ura. Milloin sä olit niin kuin yleisön edessä, jos ei nyt oteta niitä yleisöä, joka on pakotettu kuuntelemaan? Joo, täytyy tosiaan, mulla on siihen ihan, ei päivämäärää ole, mutta vuosia ja vuoden aika, koska ne oli eka tapahtunut. Muistatko sä sen tilaisuuden? Muistan tilaisuudenkin, mutta se, että sitä ennen, kuitenkin tätä edelsi lapsuudesta asti yksin esiintymiset Isosena lasten leirillä, yksin esiintymiset tämmöisissä tapahtumissa, nuorten tapahtumissa esimerkiksi tämmöisenä niin kuin opiskelija tai vähän ennen lentopallouran lopettamista. Ja sitten lentopallouran jälkeenkin tein tätä 2 vuotta tämmöistä yksin esiintymistä, mutta sitten 2004 mulle sanottiin, että hei, toi tyyli, millä sä teet, se on kuin stand-up-komiikka. Mutta hei, että nyt sä sanoit semmoisen sanan, että voitko jatkaa? Että joo, että Jyväskylässä tehdään tuolla Ilokivessä tuolla yliopiston alakerrassa. Että siellä on tehty jo muutaman vuoden stand-up-komiikkaa. Mutta ihan oikeasti, että miksi mä tiennyt? Joo, sä voit mennä katsomaan sitä. Ja seuraavaan iltaan menin katsomaan ja totesin, että tämä se on. Mä olin 15 minuuttia katsonut, että tämä se on. Tätä mä oon etsinyt
koko ikäni. Tosin niin kuin sä oot, lentopallo oli se, mikä esti sen, että mä en voinut niin kuin sitä Niin, aloittaa, mutta että tämä on se, mitä niin kuin, nyt se löytyy. Ja sitten mä rupesin saman tien niin kuin kirjoittamaan tai miettimään, että mitä minä kertoisin, miten mä tekisin. Joo. Ja tämä oli siis 2004 marraskuu ja 2005, sanotaan vaikkapa toukokuu tai jotain semmoista, niin mä olin ensimmäistä kertaa niin kutsutulla, se oli Bar Vakiopaine ja sen klubin nimi oli Alipaineklubi ja se oli niin kutsuttu treeniklubi. Treeniklubeja on siis edelleenkin, se on tarkoitettu aloitteleville koomikoille. Sitä alipaineklubia itsessään ei enää ole, mutta treeniklubeja on, eli siellä ei makseta siitä esiintymisestä. Sinne saa ilmoittautua ei niin kuin karaokeen, että mä tulisin seuraavaksi esiintymään, vaan etukäteen sille, kuka sitä tuottaa sitä klubia, niin kerrotaan, että mä haluaisin tehdä. Saattaa saada puolen vuoden päähän tai seuraavaan iltaan tai vuoden päähän, riippuu kuinka paljon tunkoa, niin itselle 5 minuuttia. Siinä ajassa pitää niin kuin saada väki nauramaan, ja jos se menee hyvin, niin todennäköisesti ne on yleensä aina koomikoita, ketkä niitä pyörittää. Joo. Niin sanot, hei, ei mitään, tuu seuraavankin kerran, tai hei, mulla on kans klubi tuolla toisessa paikassa, tuu joskus sinne, ja tällä tavalla se sitten niin kuin, pikkuhiljaa aukeaa se tilanne, mutta töitä tietysti pitää tehdä, kiertää niitä treeniklubeja. Mä tämmöisellä alipaineklubilla olin tosiaan ensimmäistä kertaa, muistaakseni 5 minuuttia 7 minuuttia esiinnyin ja se meni ihan kohtuullisesti, mutta mulla oli tosiaan sitä taustaa jo siitä esiintymisestä itsessään, että se ei ollut se. Enemmän oli kysymys siitä, että naurattaako nämä mun jutut. Mulle tulee nyt heti tuosta mieleen, kun sä sanoit, että sä oot esiintynyt paljon, niin onko sua koskaan jännittänyt silloin nuorempana tai silloin, kun sä menit ekaa kertaa esiintymään, että mitä tässä käy? Joo, kyllä se aina jännittää. Se jännittää edelleen. Että, onko se edelleenkin? Niin joo, mutta ei se siis mitään sellaista jännitystä ole, että mä niin kuin oksentaisin ennen esitystä jännitykseni takia tai mä pelkäisin mennä sinne lavalle. Mä oon verrannut sitä enemmän niin kuin urheilijan suoritukseen, että mäkin hyppääjähän on kiivennyt sinne torniin monia satoja, en tiedä onko tuhansiakin kertaa, mutta kilpailutilanteita ainakin 100 tai satoja kilpailutilanteita. Ja joka kerta, kun se on siellä ylhäällä tornissa, niin sitä hermostuttaa. Jos aikoo onnistua. Just tämä, että jos aikoo onnistua, niin täytyy vähän hermostuttaa, että millä nimellä sitä nyt ikinä sitten kutsutaankin, mutta täytyy olla vähän sen perosia vatsassa, että se fokus pysyy siinä hommassa. Niin tässä on niin kuin sama, että siinä on niin kuin oltava fokus siinä, mitä aikoo siellä lavalla tehdä, ja jos ei fokus ole siinä, vaan ajatukset rennosti liikkuu eri aiheissa, niin se on jopa vähän niin kuin huolestuttavaa, jos niin olisi. Vaan kyllä siinä täytyy vähän sitä etukäteen jännittää, eli luoda sitä ajatusta sinne, että mitä aikoo lavalla tehdä. Se yleensä tulee toki vasta sitten ihan siinä viimeisillä minuuteilla, 15 minuuttia ennen lavalle nousua, 10 minuuttia ennen lavalle nousua alkaa tulla sitten sitä sellaista, että sen jälkeen on vähän vaikea pysyä paikallaan ja rennosti jutella näitä, että sitten rupeaa niinku keskittymään siihen omaan tekemiseen. Joo. Se on enemmän keskittymistä kuin niinkään semmoista vanhaa tai semmoista jännittämistä, semmoista, mikä olisi kauhean kiva, kun voitaisiin sanoa, että esiintyjät jännittää hirveästi. Joo, että ei sun tarvitse työstää sitä jännittämistä, eikä ole tarvinnut koskaan työstää sen näin just. enempää. Joo, sen enempää ei ole tarvinnut työstää. No, kerro nyt sen verran vielä, että miten se eka keikka meni. Nauroiko yleisö? Kyllä yleisö nauro. Mulla ei ole sitä nauhalla, että mä en niinku sillä tavalla muista tarkasti, että miten se meni ja mitä juttuja mä kerroin, mutta selkeästi yleisö otti mut hyvin vastaan ja tykkäsi siitä, että itselle jäi hyvä fiilis siitä keikasta. Mutta toki aika usein eka keikka otetaan hyvin vastaan sen takia, että yleisöllä on se sama jännitys vähän, että tämä on nyt ekaa kertaa, että mitenköhän tällä menee. Halutaan auttaa. Just näin, halutaan auttaa. Joo. Ja toinen keikka onkin sitten haastavampi, koska se on toinen keikka. Toki se voidaan ilmoittaa, että he tekee toisen keikkansa, mutta se on jo niin kuin toinen keikka, niin sitten odotetaan jo vähän niin kuin enemmän. Ja itsekin koomikko odottaa jo vähän, tiiäks, että edellinen meni niin hyvin, että ei muuta kuin henkseletä paukutellen, vai sitten kun se ei heti lähekkää, niin kuin lähti se aikaisempi, niin sitten
alkaakin hartioita Joo, jumittaa ja se ei lähdekään rennosti enää ja siis menee huonommin ja sen jälkeen miettii, että ei mä jatka tätä enää ollenkaan. Tämmöisiä tarinoita on paljon. kyllä, ja niitä on varmaan meillä kaikilla, että, niin kuin, että kun ekaa kertaa tekee jotain, niin ajattelee, että mä osaan tämän aivan loistavasti, Kyllä, ja sitten seuraavalla kyllä. kerralla niin tuleekin seinä vastaan helposti. Kyllä, mutta joo, että kyllä se, kyllä se antoi uskoa, että tosiaan nämä jutut toimi, mitä mä tein. Nyt jos sitä katsoisi videolta, niin mä luulen, että aika alkeellista tekemistä se on ollut, mutta jostakin se pitää aina aloittaa ja ei se niin alkeellista ollut, ettei kyllä sitä olisi pystynyt sitten jatkaa. Niin, on kuitenkin jäänyt positiivinen kokemus. Kyllä, just näin. Tehdään pieni väliloikka, niin sä oot näytellyt komediateatterissa Tampereella. Joo. No miten sä niin vertaat sitä, että sä olitkin yhtäkkiä käsikirjoitusnäytelmässä mukana ja jännittikö silloin yhtään? No vähän samalla tavalla kuin... Niin, että ei se ollut sen... Mutta toki sen verran enemmän jännitti ehkä kuin normaali stand-up-keikka tai tämä oma työ. Sen takia, että siinä mä olin vastuussa myös muille. Niin, eli mulla oli tarkat repliikit, mitä mun piti noudattaa. Pakko tietysti, jos ei olisi unohtanut, niin pakkoa sieltä oli jotenkin sitten luovia pois. Että joskus tämmöinen tapahtuikin, en nyt muista tarkasti, että miten se meni, mutta jotenkin ihan sieltä sitten luovitaan pois, että kaikki pääsee takaisin kärryille. Mutta se jännitti just, että mä oon niinku vastuussa muille, että mun pitää niinku muistaa ne repliikit, koska sitten jos en mä muista, niin sittenhän se niinku pysähtyy se tilanne ja muut joutuu vähän auttaa ja jollakin tavalla koitetaan päästä siitä tilanteesta sitten pois. Ei mitään dramaattista koskaan tapahtunut, kyllä kaikesta aina selvitti, jos jotain pientä tapahtui, mutta muuten sitten kokemuksena se oli kiva kokemus, mutta myös samalla mä huomasin sen, että näyttelijän työ ei ole mun intohimo. Onko ja mistä se johtuu? Joo, anteeksi nyt. En halua... Mä arvaan. Sä saat vihat niskoille, kun sä vastaat. Kyllä, mä arvostan tietenkin jokaista näyttelijää ja sen ammattitaitoista näyttelijää. Mutta se ero, minkä mä tosiaan huomasin, se on just näin, että se oli tosi mukavaa se harjoitteluvaihe. Eli se, kun niinku työstettiin, pohdittiin, mietittiin ohjaajan avustuksella, että miten tämä tehtäisiin ja millä rytmillä. Sitten huomattiin, että tämä toimii hyvin, tehdään näin. Sitten vielä ensi-iltahan oli aivan mahtava ja yleisö tykkäsi tosi paljon ja sitten siitä vielä muutamia esityksiä eteenpäin, 10 esitystä eteenpäin, 15 eteenpäin, kun vielä työstetään. Mutta me esitettiin sitä, oliko 111 kertaa tai jotain, yli 100 kuitenkin. Ja sitten kun se löytää sen uomansa, niin sitten se on sitä saman toistamista illasta toiseen. Niin sitten mä huomasin, että sitten mulle tuli semmoinen, että kaipas stand-up-komiikkaa. Mä tein toki samaan aikaan stand-up-komiikkaa, että ei se ollut niin, että mä olisin pelkästään silloin keskittynyt vaan siihen näyttelemiseen, että kyllä mä sain tehdä koomikohommiakin, mutta se silloin tajus se, että kyllä kaipaa sitä, että siinä on sitä joustavuutta, eloa, eikä sitä 4 seinää, vaan mulla on yleisön kanssa myös koko ajan mahdollisuus ottaa yleisöstä impulsseja ja elää sen yleisön kanssa. Näyttelijäkin elää yleisön kanssa tietenkin, vaikka siinä on se 4 seinä sinne yleisöön, mutta se näyttelijä aistii yleisöä ja ottaa yleisöstä niin kuin itsellensä fiilistä, mutta silti se ei voi niin kuin puhkasta sitä, se ei voi niin kuin ottaa yleisöä niin sanotusti mukaan siihen, vaan se joutuu näytellä sen näytelmään siellä 4 seinän sisässä, jota yleisö vaan sitten katsoo. Ja stand-up-koomikko saa elää yleisön kanssa ihan konkreettisesti. Ja se juttu, kun jokainen ilta on erilainen ilta, ei toisteta sitä samaa, vaikka mullakin on totta kai niitä rutiineja, mitä mä kerron, samoja juttuja uudelleen ja uudelleen, mutta mulla on täysvapaus poiketa niistä, minne mä haluan, koska mä en ole vastuussa toiselle. Näyttelijänä, jos on useampi näyttelijä, niin sä et voi ruveta sooloilemaan, vaan siellä pelataan niin kuin yhteispeliä, tiimipeliä ja sitä näyttelijän
ammatissa ja siinä ammattitaitoinen näyttelijä osaa sen tiimityön. Ja mä huomasin, että mä en ole niin hyvä tiimipelaaja, mä mieluummin sooloilen, niin se kyllä teki aika selkeäksi se, että kumpi on se mun intohimo. En mä toki siihen hommaan, jonka mä puolisattumalta sitten sain tehtäväksi, niin en mä nyt ajatellutkaan, että hei, nyt jää stand-up-komiikka ja nyt näyttelijäksi. Että kyllä mä siinä vaiheessa oli jo tajunnut. Mä tajusin se melkein jo nuorena, että ei se näyttelijätyö ole ehkä se juttu. Joo, En mä hakenut joo. tonne teatterikorkeakouluun. Joo. Niin kuin, että se jotenkin se ei, joku siinä oli, että kyllä se koomikko oli lähempänä mun sydäntä ja todisti sen, että kyllä mä oon ollut nuorena ihan oikeassa, että kyllä se on lähempänä mun sydäntä se koomikon työ kuin näyttelijän työ. Mulle tulee vaan mieleen, että kuinka hyvä koripalloilija sä olisit ollutkaan, koska siinä saa aina vähän sooloilla, mutta lentopallossa se sooloilu on aika vähäistä kuitenkin. Joo, siinä kun ei voi palloa pitää. Ei saa lähteä se on totta, sä et voi viemään sitä toisen puolen verkkoa. Ei, just näin, se on ihan totta, että kukaan ei voi lentopallossa levittää käsiä sille, että syötä, koska se on pakko johonkin päin se pallo laittaa. Aika nopeasti. Niin just näin. Joo, pakko mun on kuitenkin tuoda matematiikkaa taas tähän, koska toi sun vertaus, niin mulla itsellä omakohtainen kokemus, että mitä on luokanopettaja ja aineenopettajatyö. Että kun yläkoulussa oli aineenopettajana, matikaopettajana ja saman päivän aikana opetti 4 eri 7-luokalle samat asiat, niin sillä 4. kertana niin tuli just se, että miettii jo ihan muita, että mitä mä kaupasta ostan ja ei enää pystynyt olla mukana siinä. Ja mä voin kuvitella, että sulla on ollut vähän siinä näyttelijätyössä ehkä sitä samaa, että sitten kun se alkaa tuntua vähän tympeältä ja siihen urautuu. Niin. Joo, siellä istuu kulisseissa ja pohti että eniten jännitti välillä se, että muistaako mennä lavalle oikein sen aikaan, kun ajatukset harhailee muualla. Ja se on yksi, kun sitä opettajuutta pohdin, niin oli tämä syy just, että kun mietin aineopettajuutta yhtenä vaihtoehtona, niin mä 10 minuuttia mietin ja totesin, että ei just siitä syystä, että se on sitä samaa ainetta koko ajan ja mä en ole niin intohimoinen minkään oppiaineen perään. Kyllä. Että vaikka liikunnasta tykkäsin, niin silti se, että mä olisin opettanut liikuntaa 30 tuntia viikossa, niin ei innostanut, vaan mua innosti nimenomaan se, että mä saan tehdä kuvista, mä saan tehdä musiikkia ja biologiaa, viedä niitä metsään tai olla viemättä metsään. Kyllä. Tai, että siis, siinä on niitä vaihtoehtoja niin paljon enemmän kuin sitten tuossa aineopettajuudessa, missä totta kai sinäkin biologian opettaja saa viedä metsään ja niin poispäin, mutta se on silti kuitenkin, sä viet sen ekan ryhmän metsään ja sitten sä menet sen toisen ryhmän kanssa metsään. Ja näytetään samat mustikat. Kyllä. Joo, nyt meidän täytyy mennä siihen stand-up-asiaa pikkuhiljaa, koska muuten meillä menee koko päivä tässä haastattelussa. Sun kanssa on niin mukava jutella, mutta miten sä kirjoitat niitä tarinoita? Eli nyt kun sä lähdet tekemään sitä settiä, niin miten sä lähdet rakentamaan sitä ja miten se rakentuu? Rakentuuko se vuosien varrella vai voitko kertoa tarkemmin siitä, että kun sä lähdet rakentamaan jotain uutta esitystä? Joo, siinä on monta tapaa ja mä luulen, että se on aika lähellä monen laulun sanottajan, lauluntekijän tapaa tehdä. Joskus joku juttu tipahtaa suoraan syliin, siis sille tapahtuu joku asia ja se on käytännössä valmis ja vaikka samana iltana kertoisin sen jutun ja se on hauska. Joo. Koska se on niin valmis ja saman tien tipahtaa syliin. Lauluntekijällä voi käydä ja me tiedän tarinoita niistä, että se on vartissa tehty hittibiisi. Joo, kyllä. Kun se vaan on, se vaan syntyy. Ja sitten on toinen tapa, on sellainen, että mulla on joku aihe ja kiinnostuksen kohde, ilmiö. Muistan esimerkiksi Facebook silloin, kun se tuli, niin se oli yksi semmoinen, mitä mä mietin, että mä haluaisin tehdä tuosta Facebookista jotakin. Mutta en mä keksinyt sitä mitään, mutta se jäi kuitenkin mulle, että mä haluaisin tehdä. Ja sitten sitä lähti työstämään. Ihan päätti, että tästä mä työstän. Ja samalla tavalla lauluntekijä, sillä se haluaa jonkun aiheen, mutta ei se heti synny, vaan sitä pitää työstää. Sitten käy niitä, että mä teen jonkun jutun ja kokeilen
stand-up-koomikkona on melkein aina vietävä jutut lavalle, ei niistä muuten saa tietää, onko ne hauskoja vai ei. Joo. Ne vaan pitää viedä sinne lavalle ja katsoa, että toimiiko. Ja joskus käy niin, että vien lavalle jutun ja totean, että ei tää oikeasti. Mä vähän koitan muokata sitä. Joo. Lauluntekijä tekee samaa. Se muokkaa sitä ja koittaa. Lauluntekijä ei samalla tavalla vie sitä suoraan yleisön eteen. Se ehkä pallottelee jonkun tuottajansa kanssa tai jotain. Mutta meillä kun ei semmoista, niin se on tuo komiikka on hankalampi siinä kohtaa, kun sinne pitäisi saada niitä nauruja. Tosuuko se siihen nauru ytimeen? Kyllä me pallotellaan koomikoiden kesken asioita, mutta silti se, että se lava on kaikista vahvin mittari siitä, että onko se hauska. Sitä työstää ja se voi sitten loppupeleissä siitä tulee juttu, niin kuin mulla tuli sitä Facebookista juttu. Ja sitten voi käydä myös niin kuin käy lauluntekijälle, että ei tuu. Sitten se heittää pöytälaatikkoon, ei hävitä sitä, jättää sen tuonne pöytälaatikkoon. Ja joskus käy niin kuin mullekin on käynyt, niin kuin lauluntekijöille on käynyt, että ottaakin sen vuoden päästä sieltä pöytälaatikosta ja löytää kertosäkeen siihen. Joo. Tai muokkaa kertosäkeen ja tajuaa, että nyt. Se on Niin sama juttu käy joskus mullekin, että mä saatan ottaa vuoden päästä, 2 vuoden päästä sen niin kuin saman aihion ja löydänkin siihen jonkun uuden tulokulman, näkökulman, ajatuksen ja sitten siitä tuleekin hyvä juttu. Et siinä on aika monta tapaa, millä päädytään niihin juttuihin, mutta yhdistävä tekijä on se, että niillä jutuilla on se, että ne herättää itsessä jotain mielenkiintoa, että miksi mä haluan kertoa tämän jutun. Että mikä siinä viehättää itseä siinä ajatuksessa tai jutussa. Onko sulla ihan niin kuin aikataulutettu, että sä teet oikeita töitä jonain aikana vuorokaudesta? Että onko sä niin kuin, että nyt mä olen töissä ja mä mietin näitä juttuja vai onko sä ikään kuin aina töissä? Aina töissä, joo. Että kyllä sitä enemmän odottaa niitä ideoita ja niitä juttuja. Autoratissa niitä saattaa tulla tai jonkun keikan jälkeen jää pyörittelemään et en varsinaisesti istu kirjoittamaan juttuja, enkä kirjoita juttuja. Tässähän on koomikkoeroja, että jotkuthan kirjoittaa sanatarkasti jutut kirjoittamalla, istumalla koneen ääressä kirjoittamalla, vaihtamalla tuon sanan tuonne, delete tuonne ja pohtimalla siinä paperilla tai siinä näytöllä sitä juttua. Näitä koomikoita on. Sitten on semmoisia koomikoita niin kuin minä ja jotain varmaan siltä väliltäkin ja molemmilta laidoilta, mutta mun tapa tehdä on se, että mä ranskalaisilla, tai ensin se on niin kuin päässä joku ajatus ja mä sanelen sen esimerkiksi tuonne puhelimen sanelimeen, jos se tulee vaikka autossa se idea, niin mä sanelen sen sinne. Tai tuommoisilla niin kuin ranskalaisilla viivoilla heitän ne pääajatukset. Ja sitten puhumalla synnytän sen jutun. Lavalla puhumalla. Äänitätkö sä niitä juttuja itse koskaan? En sillä tavalla, niin kuin, että mä äänittäisin sen takia, että se hakee sitä lopullista muotoa. Mä äänitän vaan sen takia, että se jää muistiin se perusajatus. Just. Sitten puhumalla lavalla mä teen sitä jutusta niin kuin valmiin. Eli teen sitä samaa, mitä ne tekee siinä näytöllä. Joo. Siirrän ton sanan tuonne, jätän tämän sanan välistä pois. Eli kyllä siitä mulla tulee sanatarkka loppujen lopuksi sitä jutusta, mutta se tulee puhumalla, ei kirjoittamalla. Joo, että se on kuitenkin niin kuin tietyllä tavalla käsikirjoitettu se tarina Kyllä. sun päässä, Kyllä. vaikka ei ihan olisi niin kuin kirjoitettu. Joo, se ei ole käsikirjoitettu paperille, mutta se on käsikirjoitettu mun päähän ja se tulee muutaman kerran, 5 kerran, 10 kerran jälkeen se menee siihen omaan uomaansa ja sitten se menee sillä samalla käsikirjoituksella siitä eteenpäin. Joskus sinne saattaa tulla jotain lisäyksiä sitten aikojen saatossa, mutta kyllä se käsikirjoitettu loppupeleissä on, mutta se ei ole paperille. Onko sulle koskaan tullut sellaista oloa, että
nyt ei vaan tunnu, että ei niinku irtoisi mitään, että menee päivä ja toinen ja viikko. Tuleeko Joo. koskaan ahdistusta sen suhteen, että No siis joo, siinä vaiheessa, kun alkaa olla semmoinen olo itsellä, että nyt olisi kiva saada uutta materiaalia, niin kuin ihan lavalle, että on näitä samoja materiaaleja tässä pyöritellyt vuoden verran, 1,5 vuotta, niin olisi kiva saada uutta materiaalia. Ja jos ei ole näköpiirissä, ei ole aihioissakaan sellaisia, mistä tietää, että näistä saattaisi juttu syntyä, niin silloin on semmoinen olo, että nyt ja silloin lähteekin ihan eri tavalla vähän niin kuin koittaa pistää päätä pyörimään, että löytyisikö jostakin jotakin. Eli sillä tavalla semmoista aktiivista etsimistä, että vaikka tuossa äsken sanoin sitä, että odottelen niitä ideoita, niin kyllä tulee hetkiä, että mä en niin sanotusti odotan niitä ideoita, vaan rupean aktiivisesti etsimään niitä ideoita. Mutta ne on aina kuitenkin elävästä elämästä. Kyllä, just näin, että kun ne on elävästä elämästä semmoisesta, niin kuin mihin mä törmään tai mitä mä radiosta kuulen, ja josta mä saan jonkun ajatuksen. Ja loppujen lopuksi sehän mä kuulen radiosta jotain, niin loppupeleissä se saattaa olla aivan eri juttu, Joo. mikä se alkuperäinen ajatus on ollut. Sitten kun mä annan niille otsikoita, niille jutuille, yhdenkin jutun otsikko on tällä hetkellä toksinen, eikä ei se kerro mistään toksisuudesta. Se lähti niin kuin liikkeelle toksisuudesta tai siitä maskuliinisuudesta ja toksisesta maskuliinisuudesta, mutta ei se millään tavalla kerro siitä enää. Mutta se vain lähti siitä liikkeelle. Joo. Ja siinä alussa oli sitä, mutta mä loppujen lopuksi tässä käsikirjoitusvaiheessa, niin kun ulos sitä puhuin, mä huomasin, että en mä. Mutta se jäi se otsikko kuitenkin toksinen. No sen otsikko edelleen, ja kun mä oon toksinen lukee mun biisilistassa niin sanotusti, eli siinä rungossa, mitä mä ajattelin, että mä kerron, niin mä tiedän, mikä juttu se on, vaikka se ei tosiaan kerro enää siitä alkuperäisestä ajatuksesta. Onko sellaisia stand-up-koomikoita sit, jotka niinku ihan keksimällä keksii tarinoita? Et tiedätkö niinku, että onko siinä niinku 2 eri koulukuntaa? On 2 eri koulukuntaa, että osa ihan keksii tarinoita, että näin olisi voinut tapahtua. Täysin tarina, joka ei millään tavalla ole koskaan tapahtunut niin kuin sinne päinkään, niin semmoisia koomikoita myös on. Ja jos ne saa yleisön nauramaan, niin miksei? Niin kuin totta kai, niin kuin sanoit, saa tehdä monenlaista stand-up-komiikkaa. Että mulla on vain oma periaate siitä. Ei stand-up-komiikassa missään vaiheessa ole semmoista periaatetta, ettei saisi keksiä tämmöisiä tarinoita tai juttuja, mitkä ei ole oikeasti tapahtunut, niin semmoista sääntöä on missään. Joo, miten se toi stand-up niin kuin voisi tälleen niin kuin kuvitella, että se on ehkä tällaisesta esiintymisen lajeista, jos puhutaan, niin aika vaikea niin kuin löytää vaikeampaa. Että koska siinä on kuitenkin se, että jos ei se yleisö reagoi, niin voi, että nyt ei muuta kuin vaan sitten verhoetaan itkemään. Niin miten sä koet, että stand-up, että soveltuuko se, millä tavoin, jos sä vertailet niin kuin eri esiintymisen lajeja, niin mitä sä sanoisit niistä? Ja sitten jos mä jatkan vähän, niin kun joka koulussa ja joka luokassa, kun ollaan puhuttu luokista ja opettamisesta, niin löytyy se oma pikku koomikko sieltä luokasta, niin miten sä ajattelet, että niin kuin stand-up soveltuisi esimerkiksi nuorille tai ihan lapsille, niin mitä ajatuksia sulla tästä tulee? Mä joudun allekirjoittaa tuon väitteen haastavasta lajista. Mä oon jäävi tietysti itse sanomaan, kun itse sitä teen, niin sanomaan jotenkin sillä tavalla, että joo, tää on vaikein laji, mitä voi tehdä, niin ei, kyllä mä ihailen ihan suunnattomasti taitavia kitaristeja, ihan mitä tahansa taitavaa mä niin kuin ihailen, enkä itse pystyisi missään tapauksessa samaan. Mutta mä allekirjoitan sen takia, että siinä on muutamia semmoisia pointteja, ja erona taikuriin, siis hauskaan taikuriin, joka kertoo hauskoja juttuja ja porukka nauraa, hauskaan trupaduuriin, huumorilaulajaan, joka kertoo hauskoja juttuja ja laulaa hauskoja lauluja. Ero niihin on se, että niillä on se backup. Eli niillä on se, että jos ei juttu naurattanut, ei mitään, mennään taikatemppuun. Ja sitten se
taikatemppu kun onnistuu, porukka antaa aplodit. Ja kyllä. Samaten jos ei trubaduurilta nyt ne välispiikit niin lähe täysillä, on jossakin tilaisuudessa, missä porukka ei kauheasti kuuntele, niin ei se mitään, mennään seuraavaan lauluun ja lauletaan lauluja. Sitten saa aplodit tai ei saa, mutta ei kukaan tule puuaamaan lavalta, jos ei nyt ole sitten ihan umpisurkea lauleja, mutta todennäköisesti kukaan ei trubaduurihommia tee, jos ei yhtään osaa laulaa. Joo. Ja nämä erottaa stand-up-koomikon, tai stand-up-koomikosta erottaa juuri se, että kun stand-up-koomikolla ei ole mitään mihin mennä. Ei ole mitään mihin siirtyä. Että okei, nämä vitsit ei nyt lähde, niin kerrotaan seuraava vitsi. Eli ei ole mitään, minkä ottaa siihen sitten väliin niin, että mihin jotenkin, minkä taakse mennä sitten. Sitten toinen vielä, kun on tämmöisiä hahmoja, että voidaan hassua peruukkia, niin sä olet siellä hahmossa ja siellä on niin paljon helpompi olla siellä hahmossa, kun sehän en ole Kyllä. minä, vaan se on tämä hassu hahmo, mikä tässä on, mille kukaan ei nyt naura, mutta ei se mitään, minä pelleilen edelleen loppuun asti ja lähden sitten täältä pois. Ei se häviä ole sekään, jos ei kukaan sille naura, mutta mulla on ollut peruukki, mulla on ollut aurinkolasit. Enhän se ollut minä. Ja kun stand-up-koomikko on vain minä, ei hahmoa, ei mitään mihin tukeutua ja turvautua. Ja jos ei se lähde, niin se ei lähde, eikä ole mitään muuta paikkaa paeta kuin sit sinne taakse ja itkemään. Joo. Se on sillä tavalla aika raadollinen. Ja sitten se, että joku taikuri, jonglööri voi harjoitella sitä taikuutta, jonglööraamista kotona peilin edessä vaikka 3 vuotta ja tehdä itsensä taitavaksi ja mennä yleisön eteen sen taitonsa kanssa. Stand-up-koomikko, kun ei sitä hauskuutta voi harjoitella. Siis niin kuin, totta kai vähän voi harjoitella, mutta siis ei sillä tavalla harjoitella, että sä peilin edessä harjoittelet. Jutut voi yrittää opetella ulkoa, että osaa ne sujuvasti kertoa. Sillä tavalla voi harjoitella. Mutta kun se tulee ainoastaan ja vain niistä yleisön reaktioista sitten se tieto, että oliko tämä juttu hauska. Joo. Jonglööri tietää, että jos se saa 5 palloa pysymään ilmassa, niin se tietää, että se osaa. Koomikko ei tiedä mistään muusta kuin siitä, että se on lavalla ja yleisö nauraa, niin se tietää, että se osaa. Peilin edessä ei saa käsitystä, osaanko mä vai enkö mä osaa. Niin siinä on mentävä aika aikaisin lavalle ja ottaa vastaan se, mitä on tulossa, eli naurut tai ei naurua. Sen takia se on esimerkiksi niin kuin tuommoiselle nuorelle, jolla on vielä vähän niin kuin muutenkin hakemista oman itsetuntonsa kanssa tai oman identiteettinsä kanssa ja sitten yrität seistä siellä mikrofoni kädessä ja kertoa hauskoja juttuja, jos ei kukaan naura, vaan päinvastoin siellä porukka painaa käsiä päähän tai päätä käsiin ja on sitä, että voi, että tuu pois sieltä, tuu pois, please, tuu pois sieltä. Se on hirveä tunne yleisöstä ja sen tajuaa se esiintyjä itsekin, että tämä on ihan kauheata ja sitten se ei tiedä, mitä se tekisi muuta kuin sitten jossakin vaiheessa lähtee vaan pois lavalta. Että on se sillä tavalla aika raadollinen, että en lähtisi niin kuin kovin nuorena sitä tekemään, varsinkaan jos ei ympäristö ole ihan 100% turvallinen. Joo, kyllä. Voisi just nimenomaan sitä turvallisuutta niin voisi korostaa jopa, jos ajattelee sitä, että ei kannata ehkä nuoria niin kannustaa nyt ihan koulun kevätjuhliin. En kannusta, joo. Ja Esitys, sitten siinä kun mainitsit sen luokan koomikon, niin se on myös 2 eri asiaa. Kyllä. Se, että sä hauskuutat sun kavereita tai aikuisiällä työkavereita kahvihuoneessa. Kyllä meillä on hauska toi. Kyllä meillä on hauska kaveri tuo. Sun kannattaisi mennä stand-up-koomikoksi. Ja sitten kun se lähtee lavalle, se samainen, joka naurattaa sitä porukkaa siellä kahvihuoneessa, ja sitten siellä on täysin vieras yleisö. Niin siellä ei olekaan se tuttu kaveriporukka.
niin siellä pelataankin eri pelimerkeillä. Ne ei ole ne pelimerkit, mitä Joo. on jaettu siellä kahvihuoneessa, vaan siellä jaetaan uudet pelimerkit. Ja mä en väitä, että se ei onnistu. Se voi olla myös hauska siellä lavalla vieraan yleisön edessä se samainen kaveri, mutta se ei ole suora. Ne ei suoraan korreloi aina keskenään, niin se luokan pelle ei välttämättä ole kuitenkaan se tuleva stand-up-koomikko. Se voi olla se hiljainen, joka seurailee muita ja tekee muistiinpanoja. Niin se voi olla kuka tahansa siltä luokalta se tuleva stand-up-koomikko. Niin kuin puhuit tuosta työmaaruokalla siitä naurattajasta, kun hän tuntee yleisön, niin miten kun sä itse menet nyt vaikka huomenna, sä menet Turun kaupunginteatteriin esiintymään, niin yritätkö sä lukea sitä yleisöä ennen kuin sä menet lavalle? Joo, kyllä mä tykkään siitä, että mä vähän näen sitä yleisöä. Jotenkin hengitän sitä samaa ilmaa kuin se yleisö. Koitan vähän päästä semmoiseen niin kuin fiilikseen siitä, että millä tunnelmalla ne ihmiset on tullut. Mutta nehän se on niin kutsutusti heterogeeninen yleisö, eli Niin, että kyllä. siellä on pariskuntia, siellä saattaa olla äiti ja tytär, niin kuin vaikkapa lähtenyt, siis aikuinen tytär, lähtenyt, kun stand-up-klubit on aika usein K18, niin, niin kuin tämäkin on, niin se, että siellä voi olla niin kuin, vähän niin kuin perhe lähtenyt, jos on aikuisia lapsia ja työporukka on voinut lähteä. Siellä voi olla joku polttariporukka vaikka, eli ne on hyvin eri lähtökohdista tullut katsomaan sitä esitystä. Sitten mä koitan jollakin tavalla muodostaa niistä jollakin tavalla yhtenäistä porukkaa. Niin tavallaan, että ne olisi sitten niin kuin se Kyllä. Yksi. Ne olisi niin kuin yksi sitten. Kyllä. No mikä sitten tekee jutusta hauskan? Yllättävyys, se varmaan on se. Onko se kaikkein tärkein? Joo, se varmaan se, että se yllättää jollakin tavalla yleisönsä. Monia muitakin varmaan elementtejä on, mutta toi on niin kuin sellainen ehkä selkein ja yksinkertaisin todeta, että se on yllättävä. Toinen erittäin tärkeä asia on se, että se sama juttu, ihan sama juttu, sanatarkasti sama juttu, toisen kertomana voi olla hauska ja toisen kertomana ei. Eli toinen, mikä tekee jutusta hauskan, kuinka sen kerrot. Eli sillä on iso merkitys sillä, miten sen kertoo. Sitten mulle tuli heti mieleen siitä sun mehiläisesimerkistä, että lievä liioittelu varmaan ei ole koskaan pahasta. Ei ole koskaan pahasta. Ja voisi kuvitella, että niin on hienoa, jos mä pystyn samaistumaan sun juttuun. Niin joo, nimenomaan se tarttumapinta siitä, että ymmärtää, mikä tässä on hauskaa ja jopa niin kuin sanoit, niin samaistuminenkin, niin se on vielä siitä yksi askel sitten vielä niin kuin eteenpäin. Että se, että pystyy tunnistaa, että mä tiedän ja tunnistan ton, mikä tuossa jutussa on hauskaa, mutta sitten jos pystyy vielä samaistumaan siihen, että tämä osuu ihan täysin. Niin kuin, mulle kävi näin. Just näin, niin se on niin kuin sitten vielä siitä yksi askel eteenpäin. Varmaankin tämmöinen teineistä tehty huumori, niin monet isät ja äidit pystyy helposti samaistumaan. Kyllä, ja teinit taas itse ei pysty, koska se on liian lähellä, niin ei ne ymmärrä mitä sitä. hauskaa joo, tässä ei ne tavoita sitä samalla tavalla. Vaikka ne vähän niin kuin ymmärtäisikin, niin silti ne ei ymmärrä. Ja sen takia teinit ei ole niin kuin mitenkään helppo yleisö, koska se samaistumispinta sitten on tosi vähän. Joo. Koska ne, niin kuin, mä kerron omasta elämästäni, ja jos mä puhun mä nyt en puhu, mutta jos mä puhuisin vaikka appivanhemmistani, tai voi mä joskus puhua, mutta ei ole tällä hetkellä mitään juttuja heistä, niin. Mutta jos mä puhuisin jotakin siihen viittaavaa, niin kyllä ne varmaan tietää ehkä, mitkä on, ei kaikki tiedä edes käsitettä appivanhemmat, mutta jotkut ehkä tietää käsitteen appivanhemmat, mutta ei ne tavoita siitä mitään, että mitä se tarkoittaa, että on appivanhemmat itsellä. Mutta sitten kaikki, joilla on, niin tietävät, niillä on tarttumapinta siihen, että ne tunnistaa. Esimerkiksi tämmöisen yksinkertaisen asian tässä. Muistan vaan, kun sanoin tuossa yhdellä lavalla, vaikka sitten mulla ei mitään erityistä juttua, mutta tuli vaan mieleen, että se on hauska, kun iän myötä tulee semmoinen
mä oon aika optimisti itse, eli että mä laskesken, että onhan mulla tässä 5 minuuttia vielä aikaa, mä ehdin vielä. Tännekin tulin myöhässä, niin just sille, että kyllä mä ehdin tässä vielä tämän homman tehdä. Mutta iän myötä tuntuu, että on niin kuin aina ajoissa. Tai ainakin mitä esimerkiksi appivanhempia katsoo. Että jos sovitaan, että tulkaa 3 meille, niin on 1:30 meillä jo. Ja tässä näkee heti sen huumorinkin, että mitä ne nyt jo tuli. Just, niin, ja tämän tunnistaa suurin osa, koska vanhemmitenhän ihmisille tuntuu käyvän näin, että päivään mahtuu yksi asia ja siellä ollaan ajoissa. Koska ei tarvitse päivään ympätä montaa ja niin poispäin. Niin tämän tunnistaa, mutta kerropa tämä teinille, niin ei se tavoita yhtään sitä, että sen takia itse on vaikea esiintyä samanikäisille. Samanikäisen on sitten, kyllä teinin on helpompi esiintyä teinille, mutta verbaali huumori vaan tahtoo tulla vähän myöhemmin kuin teini-iässä. Niin kuin, että pystyt verbaalisesti sanaleikittelemään. Kyllä, ja olla niin kuin, että se tulee, sarkasmin taju tulee esimerkiksi yllättävän myöhään. Joo, kyllä. Että kun mä koulussa esiintyessä kerron, että kiva tulla kouluihin esiintyyn, kun itse on ollut opettaja. Kiva päästä esiintyyn kouluihin, koska täällä aina muistaa, miksi aikana lopetti ne hommat. Ei oppilaat nauraa. Enkä mä niille sitä juttua kerrakaan, se on opettajille, koska ne nauraa. Niin toi on hyvä esimerkki sellaisesta, että ei noinkaan yksinkertaista tämmöistä niin kuin sarkasmia sarkasmia toi on. Niin ei yläkouluikäinenkään tavoita. Joo, kyllä. Onko stand-upissa erilaisia tyylilajeja? On. Niin kuin sä puhuit tuosta hahmosta, mutta voiko sä kertoa niistä vähän, että ja mikä sun tyylilaji on? Tämä on vaikea, tämä on sama kuin musiikissa puhuttaisiin tyylilajeista, niin mä en halua mihinkään kategoriaan. Mä teen, mutta kun me lähdetään nyt kategorioimaan vähän meidän tyylilajeja stand-up-komikasta, lähdetään hyvin yksinkertaisesta ja tunnistettavasta liikkeelle, on one-linerit. One-liner, koomikko, kertoo lauseen ja sen päässä on vitsi tai pantsi. Puhutaan setupista, eli asetellaan se ja sitten siellä on pantsi. Toi voitaisiin sanoa one-lineriksi toi, minkä kerroin. Kiva käydä kouluissa esiintyys, koska täällä aina muistaa, miksi aikanaan lopetti ne hommat. Se on yksi lause. Kyllä. Ja siellä on pantsi lopussa. Se juttu ei jatku enää mihinkään siitä. Ja näitä one-lineri kertoo. Liittyykö ne edes toisiinsa? Ei välttämättä. Ei välttämättä. On saattanut olla, että se laittaa niitä jollakin tavalla vähän niin kuin jonkinlaisen aihepiirijärjestykseen. Joo. Mutta suomalaisista koomikoista Robert Pettersson on erittäin hyvä esimerkki one-liner-koomikosta. Joo. Ja sitten on näistä tietysti eri niin kuin variaatioita tai sivuhaaroja, että on siis semmoisia koomikoita, jotka tekee periaatteessa one-linereita tai one-liner juttuja, mutta sitten ne saattaa myös vähän sitten poikia ja tulla niin kuin lisää sinne. Ja tästä on taas yksi parhaita esimerkkejä on sitten Ismo Leikola, joka ei ole one-liner-koomikko, mutta monesti hänelläkin yhdessä lauseessa on se setup ja pantsi, mutta kun Ismolla on taito lähteä rönsyilemään siitä samasta lauseesta eteenpäin ja ruveta rakentamaan, kun tiiliseinän rakentamista niin kuin ylöspäin sitä juttua. Ja Ismolla on äärettömän hyvä taito siihen, että yleisö jo luulee, että tämä oli nyt se viimeinen pantsi. Niin se rakentaa sen päälle vielä 2-3 pantsia lisää. Niin, että sieltä tulee koko ajan niin kuin se juttu, kerroksia lisää. Että vaikka se lähtee
vaikka siitä yhdestä lauseesta. Ja Mikä sinällään ei ole hauska. Joo, mikä sinällään on. Että se olisi niin kuin, jollekin se jo riittäisi, että hei, tämä oli hauska, mennään eteenpäin. Niin Ismo ei meekään, vaan se lähtee siitä sitten rakentaa sitä. Sille ei ole mitään nimeä mulla sanoa, mikä tämä on, mutta mä näen, että se on vaan tosta one-liner-koomikosta sitten niin kuin kehittyneempi väärä sana, siis niin kuin erilainen versio. Sitten on tämmöisiä niin kuin just hyvin vahvasti tarinankertojia, jotka niin kuin kertoo tarinaa, jonka sisällä on useita tämmöisiä niin kuin pantseja. Ja mä oon varmaan lähellä sitä, mutta sitten toisaalta, niin kuin mä sanoin tuossa jossakin vaiheessa, että mä en ole niin vahva tarinankertoja. Siis niin kuin semmoinen, että on tosi vahvoja, hyviä tarinankertojia koomikoissa. Niko Kivelä on yksi hyvä esimerkki, että se kyllä kertoo niin hyvin sen tarinansa ja sinne sisään pantseja. Joo. Mä oon siitä, niin kuin sanoin, tietynlainen versio, että se ei ole niin tarinankerrontaa, että mä luokittelen itteni taas enemmän tämmöiseksi groundworkia tekeväksi koomikoksi. Groundwork tarkoittaa yleisön kanssa pelaamista. Joo. Eli otetaan yleisöä mukaan siihen, kysytään yleisöltä, roustataan yleisöä ja pelataan sen yleisön kanssa. En mä tietenkään koko esitystä rakenna sen varaan, että mä vaan teen sitä, mutta mä teen sitä keskimääräistä koomikkoa enemmän. Ja näitä on Jussi Simola esimerkkinä meidän koomikoista ja muitakin, mutta se nyt nimenä tulee tässä mieleen. Onko se kaikkein vaativin muoto? En mä uskalla sitä sanoa. Nyt ei voi sanoa sitä, kun sä teet sitä. Joo, en mä uskalla sitä sanoa. Mutta kuitenkin, että siinä sä rohkeasti otat sen yleisön mukaan, siinä on pakko tavallaan joutuu lähteä käsikirjoituksesta kuitenkin pois. Joo, pitää poiketa käsikirjoituksesta, kyllä, juuri näin. Ja se on niinku se tyyli, mistä mä tykkään, että mä tykkään poiketa käsikirjoituksesta. Eli ottaa vähän riskiä. Joo, leikkiä siellä käsikirjoituksen ulkopuolella, mä tykkään siitä. Joo. Sitten on tietysti niinku näitä, joilla on joku agenda, kantaa-ottavuus, haluavat ottaa kantaa, poliittista kantaa, yhteiskunnallista kantaa, niin niitä koomikoita. Jukka Lindström esimerkkinä, joka tekee myös tätä Kovan viikon iltaa, mielellään tekee yhteiskunnallisia aiheita, ja Iikka Kivi tekee mielellään ja kiertää esimerkiksi semmoisella luontosuhde, kun luonnon puolesta puhuja, niin on ottanut sen mukaan komiikkaansa. Näitä jokainen tietysti voidaan laittaa omaan lokeroonsa, niin kuin musiikissakin jokainen räppäri voidaan laittaa omaan lokeroonsa. Ei ole vaan yhtä tapaa tehdä rap-musiikkia, vaan sitten on monia lokeroita, niin samalla tavalla koomikot, jokainen menee sitten loppupeleissä omaan lokeroonsa, mutta kyllä me tämmöisiä pieniä karsinoita voidaan rakennella enemmän tai vähemmän keinotekoisia karsinoita. Onko sulla siihen mitään tavallaan niin kuin backupia, että jos se yleisö ei jostain syystä lähtisikään sun toivomalla tavalla mukaan, vai tiedätkö sä, että, niin kuin, että kun sä otat sen yleisön mukaan, että, niin kuin, että kyllä mä saan sieltä jollain tavoin haluamani vastauksen tai sellaisen vastauksen, mistä mä pääsen eteenpäin? No kyllä yleensä siihen pystyy luottaa tai uskaltaa luottaa, että kyllä sieltä nyt jotain tulee, että kyllä me jollakin tavalla eteenpäin päästään. Mutta sitä mulla on totta kai ne rutiinit, että jos jostakin syystä se nyt ei lähde, niin mulla on ne rutiinit, joita mä kerron ja niihin meen sitten että on siinä näitä mahdollisuuksia, mutta kyllä siinä luottaa täytyy myöskin siihen, että kyllä se yleisön kanssakin perille päästään. Joo. Miten esiintymistä, niin voiko sitä jotenkin harjoitella ennen kuin menee lavalle? Vai onko se niin kuin sä kuvasitkin vähän, että sitten vaan mennään sinne testilavolle ja ollaan yleisö edessä, mutta onko ennen sitä mitään tapaa harjoitella sitä esiintymistä? Se on oikeastaan ainoa, minkä sanoin, että kun keksii ne juttunsa ja kirjoittaa ne juttunsa, pohtii ne juttunsa, niin niiden ulkoa opettelu niin, että ei tarvitse sitä jännittää, että muistankohan mä, miten nämä jutut meni. Niin. Mutta se, että mitä mä teen ennen lavalle menoa nykyään, niin ei tietenkään ole mitään sellaista, että se on sitä urheilijan. Eli sitä, että mäkin hyppään ja käy mielessään sen
mentaalisesti sen. Niin samalla Että on- tavalla mä niin kuin vaan mentaalisesti omassa päässäni käyn, en juttuja läpi, mutta siis sitä vaan jotenkin sitä fiilistä siitä, että okei, kohta ollaan lavalla, mitä se tarkoittaa. Että sellaista henkistä valmistautumista, mutta tämmöiselle aloittelijalle se reenaamisohje on juuri se, että kirjoita jutut, opettele jutut, ja niitä ei tosiaan tarvitse olla aluksi kuin vaikka 5 minuuttia sitä Kyllä. juttua, koska siihen 5 minuuttiinkin mahtuu jo aika paljon kuitenkin loppupeleissä, vaikka se tuntuu lyhyeltä ajalta, mutta siinä vaiheessa, kun on siellä lavalla mikrofoni kädessä, niin se ei välttämättä olekaan niin lyhyt aika. Kirjoita jutut, opettele jutut, ja meillä lavalle ei siinä oikeastaan muuta vaihtoehtoa ole, ja tämä kaikki, tuo kirjoittaminen voi tapahtua pidemmällä aikajänteellä, mutta silläkin kun jutut on kirjoiteltu, ne on opetettu ulkoa, niin sitten oikeastaan ei ole muuta kuin vaikka seuraavalla viikolla lavalle. Sitten ei sitä kannata odotella kauempaa, koska siinä voi käydä niin, että on 5 minuuttia kirjoittanut, josta toimii minuutti. Ja loput 4 minuuttia ei toimi. Mitä sitten tehdään niin seuraavaksi kerrassa? Sittenhän se, että se on kannattanut ottaa nauhalle se juttu. Joo. Joko videolle tai ihan sanelimelle. Ja kuuntelee sen jutun läpi. Merkkaa tai kuuntelee, mihin on tullut nauruja. Mikä juttu toimi. Ja mikä juttu ei toiminut, pohtii, miksi se ei ehkä toiminut. Ja koittaa miettiä, että saisiko sen toimimaan. Eli muuttaa vähän sitä juttua. Tulokulma, äänenpainoa, vaihtaa jonkun sanan toiseen. Miettiä, että eikö ne ymmärtänyt, mitä mä yritin tavoittaa tällä. Koska se ongelma joskus voi olla se, että se on oikeasti hauska juttu. Ja se on omassa päässä hauska, mutta kun koomikon pitää saada se myös muiden päähän hauskaksi, että ne ymmärtää, että mikä siinä oli hauskaa. Ja se on se, mitä mä sanoin sillä, että miten sen kertoo. Niin siinä on joskus ihan äänenpaino, tauko on isossa merkityksessä, että yleisö saa kiinni sitä, että nyt mä tiedän, mikä tässä oli hauska. Työstää niitä. Sitten siitä vaikka seuraavalla viikolla ei kun lavalle vaan samoilla jutuilla, tai jos on keksinyt jotain muuta, niin niillä, mutta työstetyillä jutoilla. Se, mikä toimi, niin pitää sellaisena. Voi olla, että se seuraavalla kerralla ei toimi niin hyvin kuin se toimii ekalla kerralla, niin se voi olla vähän vaihteluita sitten keikkakohtaisesti. Ja taas nauhalle, ja taas työstetään, ja taas nauhalle, kunnes se 5 minuutin paketti on niin valmis, että sitten voi ajatella, että sitten se on uomissa, ja sitten esittää sitä. Eli mä vähän tiivistän, tai yritän tätä jotenkin selkiyttää itselleni, eli jos mulla on mielestäni hauska juttu, yleisö ei naura, niin mä saan olla vähän itsepäinen, eli mun kannattaa niin kuin miettiä sitä, että kun mun mielestä on hauska juttu, niin mä teen tälle jotain, jotta tästä tulee muillekin hauska juttu. Just näin. Ei kannata luovuttaa ensimmäisenä. Se ei välttämättä ole kiinni siitä, että se juttu on huono. Se voi olla vaan huonosti kerrottu. Joo. No mitä sä sanoisit tämmöiselle, ei tällaiselle, vaan sellaiselle aloittelevalle stand-up-koomikolle, joka niin haluaa, hän on tehnyt nämä sun 3 asiaa, niin jos hän niin lähtee hakemaan sitä omaa koomikkopersoonaa, mikä se sitten ikänä onkin, niin miten sitä omaa roolia voisi niin hakea tai sitä tapaa olla stand-up-koomikkona, vai pitääkö antaa vaan niin kuin ajan kertoa se? Ajan kertoo, ja siihen voisi sanoa, että mahdollisimman lähellä sitä, mitä oikeasti on. Eli ole oma itsesi. Ole oma itsesi näin. Niin kuin, ole oma hauska itsesi. Ole oma hauska itsesi. Siis sillä tavalla, että ainahan sitä on jonkinlaisessa roolissa, kun on siellä lavalla, on esiintyjän roolissa, mutta että lähtee hakemaan mieluummin juuri sitä kautta, mitä on, eikä niin, että tollainen mä haluaisin olla, että on nähnyt jonkun koomikon ja mä haluan tehdä niin kuin ton tyyppistä komiikkaa. Niin, ei ruveta playback-laulajiksi. Ei, vaan mieluummin niin, että lähtee tekemään sitä komiikkaa niin kuin sellaisena kuin on. Toki se voi olla, että tyylilaji, eli mä haluan tehdä poliittista, mä haluan tehdä härskiä huumoria, niin sen voi päättää, mutta se itse se olemus ja tyyli, niin kuin se mikä on siellä lavalla, niin kyllä mä suosittelen siihen, että ei lähde hakemaan mitään hahmoa itselleen tai jotain tämmöistä, niin kuin mitä ei ole. Otan Ismo Leikolan tähän esimerkiksi, niin hyvin herkästi joku voi ajatella, että Ismo on niin kuin hahmo, semmoinen ei ole.
Ei ole, se Joo, on. hän on ihan oma Hän on, itsensä. on. Mä oon Joo, soittanut ekan kerran Ismo Leikolla, niin hän vastasi, Ismo, joo. eikä tiennyt kuka soittaa, eikä yrittänyt olla hauska. Se on hänen tapansa puhua, hänen tapansa olla. Eli ei siinä ole mitään hahmoa. Onko sun oma koomikkopersona muuttunut matkan varrella? Ja koetko sä, että se muuttuu vielä tästä? Ja jos muuttuu, niin mihin suuntaan? No toivottavasti ei ole muuttunut just tästä syystä, mitä mä kerroin. Niin Että mä kerroit, toivon, kyllä. että se on niin kuin lähtenyt heti jo siitä, ja se on ollut mun ajatuskin, että se on se, mikä se on, Mikko Vaismaa. Ja se on se, mitä mä oon stand-upissa ihastunut. Että mä oon siellä omana itsenä ja mä saan kertoa, mitä mä haluan, kunhan se vaan on hauskaa yleisön mielestä, mitä mä kerron. Se on ainoa niin kuin kriteeri sille. Joo. Totta kai se on sillä tavalla muuttunut, jos mä nyt katson itseäni vaikka sieltä ekasta esityksestä, ekan 5 vuoden aikana, jos mä nyt katson, niin totta kai siihen on tullut niin kuin, tämmöistä kokemusta olla siellä lavalla läsnä, niin totta kai se on muuttunut, mutta mä toivon, että se ei ole niin kuin radikaalisti muuttunut, että, niin kuin sille, että ei tunnista samaksi persoonaksi, että mikäs tämä kaveri on, joka täällä on tällä tavalla 10 vuotta sitten esiintynyt, että aivan eri kaveri on nyt, niin mä toivon, että se ei ole sillä tavalla, ja uskonkin, että ei se ehkä ihan sitä ole, että mä lähdin alun perinkin liikkeelle oman itseni kautta, se Joo, mitä kyllä. mä oon. Joo, ja se, vaikka tulee ikää, niin jos ajatellaan Mikko Vaismaa 20 vuoden päästä, niin stand-up-lavalla, niin sä oot edelleen oma itsesi. Just nämä, että jutut Ehkä. muuttuu tietenkin ihan sen mukaan, en mä puhu silloin siitä, miten lapset on kotona pieniä, koska niitä ei enää siinä vaiheessa, tai ei enää nytkään ole pieniä lapsia kotona. Niin kyllä. Eli se, että ne jutut muuttuu sitten sen mukaan, missä ajassa elää ja mikä on se oma niin kuin, ikä tai oma elämänvaihe, niin sen mukana ne jutut mulla muuttuu. Toivotaan, että silloin ei sun tarvitse jutella ainakaan mistään sairauksista kauheasti. Niin, toivotaan niin, mutta niin kuin sanottu, että se on sit sitä, mitä se silloin on. Hei Mikko, tosi paljon kiitoksia, että pääsit Diftongin podcastin vieraaksi ja on ollut tosi kiva kuulla sulta näitä juttuja ja mä uskon, että moni myös, ketä kuulee tämän sun haastattelun, niin oppii paljon stand-up-komiikasta. No Kiitokset. Toivotaan, kiitoksia. Kiitokset. Ja seuraava Diftongin podcast-jakso tulee sitten 2 viikon kuluttua. Tervetuloa linjoille.